Nimi on Jonne Laksi ja tervetuloa uuden videon pariin. Joo. Kai tää on joten ivää auttaa. Nähä, nyt näette mun naama. Joo, nyt on pieni live ja... Joo. Näette pimeästä. Nyt sitten lähdettiin kotiopäin täällä tätiltä ja joo, ai niin jo, kohta on alkaa se joulupäivälive. Joulupäivälive tosiaan, joo. Näin on. Joo, en näe edes. Mitä? Joo. Sori, tää valaistus. Tässä ei ole. Tässä vielä ei todellakaan ole katolampuja. Et. Joo. Onneksi YouTube ei ole niin tarkka, että antaa varoituksen kuin TikTok. Joo. Näin on. Joo. Nyt kävellä sitten kotiopäin ja johon meinasi taas tota liukastuu. En tiedä miksi menin jäälle kävelemään. Ja katsoja taas tekee tota samaa temppua. Moi, oi, oi. Näin on Jonneja. Joo. Mä olin aika monta tuntia tuolla tätillä. En tiedä miksi olin ja mut joku päivä ehkä menen yökyläilemään. Joo, en tiedä milloin. En tiedä milloin menen tänille yökylään. Et. Joku päivä saattaakin mennä.
Joo. Onneksi YouTube ei ole niin tarkka kuin TikTok. Näin on. Joo. En tiedä. Sunnuntaina imani kattomaan. Joo. Sieltä sitten keikka TikTok-video. Live-video tuonne TikTokin puolelle ja joo, TikTok puolelle ja sen nimeksi ehkä tulee Ivan Kukokulma Live. Joo. Sinne tulee myös pari kaveriakin ja. Et näin. Näin pois päin. Huomenna pitää syödä juustokakku. Mä lupailinkin äidille. En taita mennä enää tänä saunaan, koska mä olin niin myöhään täällä naapurissa. Olin niin myöhään, että en enää mieti mennä. No, keskiviikkona sitten seuraavaksi. Yritys. Toivottavasti susia ei liiku täällä päin nyt, kun minä tallustelen. Paitsi että täällä on kuljettu. Apua. Kohta alkaa joulupäivälive. Joo. Vai pitäisikö se peruuttaa se joulupäivä? En minä tiedä. Onneksi, no niin.
Onneksi kohta ollaan kotona. En mä tiedä. En mä jaksa pitäis joulupäivälive. En mä tiedä. Ei pidetä mitään joulupäivälive. Eikä tapani päivälive. Pidetä jotain muuta nimeä kuin joulupäivä tai tapani päivä nimeä. Perutetaan noin tapani päivä nimeä ja joulupäivä nimeä. Et joo. Joo, aika tylsä live, kun ei oo ketään katsomassa. Näin oli katsomassa, jos ei lasketa, että näin mä kävi. Vitsin jonnet. No. Näin on vähän jonneja. Käyttäytyy aina huonosti. En mä enää halua luoda kyselyä. Hei! Joo! Kesällä tehdään muutama pitkä live tänne YouTubeen. 12H ja jotain 3-5 tunnin liveit. Aina viikonloppusi. Ja kestää elokuuhun saakka. Joo. Näin on. Kesällä. Kesällä. Ihan perjantaisin. 12 tunnin live. Ja
Niin. Paitsi että en mä vielä suunnittanut mitään. Jos Ivanin keikko tulee kesällä, niin en mä sit välttämättä ehdi. Niinpä tietysti. No ja sama. Siinähän sitten poistuko. Vai vitsi aika kiinnosta. Jos ne haluaa tehdä tommoista kiusaa, niin sit tehköön. Onneksi mulla on parempiakin kavereita oikeassa enemmässä kuin te. Niin tommosin Jonnen jaksa kattella kai. Jotka tulee vaan nimejä heti poistuvat. Joo, nimeä loppuu muun, eikin. Nähdään näin. Apua. Nyt täytyy mennä nopeasti, ettei tortu pääse housuun. Sit on paha paikka, jos pääse tortut housuun. Joo, en mä ois uskonut, että mulla menee näinkin myöhään tätillä. Just ennen. Jos mä halusin tehdä joulupäivälive, niin just ennen 8 saavutti pihalle. Mut en mä tee joululive eikä Tapani päivän nimeäkään ei tuu. En tiedä onko koirat sisällä vai tarhaassa. En tiedä. Mut joo, nime päättyy nyt tähän näin ja se on sitten moro.